Kertokaa mitä meillä on. Saatiin avaimet. Kaksi avainta. Niin, 2 avainta. Edellistä ei löytynyt mistään. Joo. Mutta se oli ihan ilmeisestikin ihan fine. Joo. Ei tullut sanomista. Ei. Me eilen tosiaan käytiin siellä Suttonissa. Mä löysin nää. Nää on niin kivat. Ja mä ostin tällaisen. Materialismi onnellisuus on paras onnellisuus. Oho. Siis. Ei ku. Siis. Noniin. Tällasen. Mun hippireppu. Niin täydellinen. Ja. Mitä muuta? Niin tosiaan me käytiin siellä Satsonissa eilen. Kierreltiin ja kaareltiin ja siellä oli kivan näköistä. Käytiin vähän shoppaileen ja ruokakaupassa. Ja sit kun me sieltä tultiin, niin ensin Annukka lykkäs vuokraisännälle vuokran kätteen. Tosi monta puntaa. 10 ja 20 seteleinä. Ja sit sen jälkeen mä kerroin sille tästä meidän avainasiasta. Ja sitten tänään kun me tultiin meidän ensimmäiseltä koulupäivältä, eli eka työpäivä, tultiin sieltä tänne kämpille, niin sitten tuossa pöydällä odotti meillä 2 uutta avainta. Ne on oikein kultaisia väriltänsä. Joo. Ja tänään oli tosiaan eka työpäivä. Oli aivan ihana paikka. Joo. Me niin rakastetaan sitä koulua. Joo. Sen enempää me varmaan saa sanoa. Saadaan. No saa. No ala-asteella ollaan töissä ja Joo. siellä on ihania ihmisiä. Rosatti Milkka. Joo. Se on tosi erilainen kuin Suomen koulut. Ja tänään me oikeastaan ei tehty mitään. Seurattiin vaan mitä ne tekee ja Joo. Ja pari kertaa autoin jotain lasta siellä. Ja näin. Lapset on kaikki tosi ihania. Se on aika iso luokka. Oliko siinä 34 oppilasta vai 35? Joo. Ja oltiin niinku ATK-tunnilla. Sitten oli ranskaa. Ja sitten oli matikkaa. ja sitten oli liikuntaa, mutta ne oli eri luokkia ne liikuntatunnit. Joo, ne oli niinku vitosluokkia. Ja muuten me ollaan nyt tää viikko tossa 3. luokan kanssa ja sitten noiden muiden luokkien kanssa. Tai se meidän työpaikkaohjaaja tai se on niinku 3. luokan opettaja. Kielen kanssa menee vähän paremmin jo. Ymmärtämisen kanssa. Joo. Vuokraisännästä ei vieläkään saa selvää, että mitä se puhuu, mutta niinkö muut on ihan ymmärrettäviä. Vaikkakin tää ohjaaja puhuu tosi nopeasti englantia, niin sitä ymmärtää kumminkin silti. Mutta sitten taas aivot ei ehkä prosessoi sitä tarpeeksi nopeasti, että niinku ehtisi tajuta kokonaan sen, kun se jo odottaa vastausta. Mutta kyllä se siitä. Nyt voi vähän hymyillä. Koska? Missä se on? No niin, nytkä sä jo hukkasit. Nämä vaimet. Ja tuolta avata ei kannattaisi Marielle enää luovuttaa. Pidä Kiitos. Joo. Eikä täällä mitään ihmeellistä. Eilen oli ihana ilma muuten, kun oltiin siellä Satonissa. Joo. Aurinko paistoi ja linnut laulo. Käytiin Tirppatorilla. Siellä on oikeasti semmonen tori, missä on semmosia vähän niinku joku hanhi tai joku semmonen sen tapainen elukka, lintu, tirppa. Niin niistä oli niinku patsaita. Monta. Olenkin 5. Joo. Ja siis se oli semmonen pieni aukea paikka. Sitten siinä oli ihan hulluna Puluja. Puluja. Siis puluja Meinasin sanoa, enemmän ihmisiä. poroja. Mutta puluja. Ja sit mä nimesin sen Tirppatoriksi.
Ja ihmisiä oli enempi kuin laki sallii. Mm. Joo, Lontoota odotellessa. Joo, me mennään lauantaina käymään Lontoossa. Ihan niin oikeesti Lontoossa keskustassa. Ja katsotaan mitä huominen työpäivä tuo tullessaan. Voi vittu. Joo. Mehän tosiaan me saatiin silloin sunnuntaina tänne se lämmitys. Mutta se katos. Tai se otettiin, koska meidän vuokraisännön ihana poikasen laittoi meiltä kiinni, kun isä käski. Niin. Niin nyt me ollaan täällä taas ihan kylmissä. Eli Englannissa talojakin Annukan sanojen mukaan lämmitetään varmaan vaan kerran viikossa. Ja se on sunnuntai, koska lauantaina juodaan, niin sit sunnuntai on mukavampi viettää rapulapäivä lämpimässä. Paitsi että näin joo täällä oikeesti niinku Joka päivä. Joka päivä. Se räkänauru eli räkis. Tuli tänäänkin töistä tänne kotiin. Kämpille. No niille se on ehkä koti. Niin. No, Ja sillä on taas pussillinen kalja. joo, Fostersia. Aivan kuten aina ennenkin tähänkin. Niin. Joka päivä. Joo, tämmöstä täällä. Nyt me taas palellaan. Mutta muuten elämä alkaa ehkä pikkuhiljaa voittaa. Mm. Huomenna taas herätään. Ennen sijaan pieremään. Joo. Lähdetään junalla. 5.50. Päivät menee vieläkin ihan supernopeeta. Vielä nopeammin kun ollaan töissä, niin menee kun tulee kämpille, niin Joo. nyt vaan toivoo, että nopeasti ilta, että pääsee nukkumaan, väsyttää ihan sairaasti. Nytkin kello on jo 6:10, kun me tätä tehdään. Joo, mutta Näihin koviin, näihin tunnelmiin. hei hei.